sä oot täällä. Jummi, lähtis vaan ja sit sä ootkin täällä. Moi. Kuuliks minä höpötin? Ja asiaa. Presidentiltä kysyttiin, että minkälainen se on se utopia maailma. Niin mulle se on maailma tän nenän kanssa. Se tekee musta täydellisen. Niin. Ja hyvinvoivan. Ja silloin kun minä voin hyvin, niin silloin kaikki mun läheiset voi hyvin. Niin. Se on semmoinen oravan pyörä.